siinä oli aivan uusi ympäristö ja rauhallista oli siellä. Sitten näitä mekkomiehiä oli siellä lisääkin ja ne toivottivat minut siellä tervetulleeksi ja halasivat. Ja minä en ollut tottunut semmoisia halauksia ollenkaan ja olivat minusta kiinnostuneita. Ja sitten kysyivät sitten suoraan, että tuletko muslimiksi. Ja kun mä olisin Jumalalle rukoillut vähän aikaa sitten, että jos autat minua tästä, niin minä rupean sinun palvelijaksi, niin mulla ei ollut paljon vaihtoehtoja. Mä sanoin, että kyllä minä rupean. Ja sitten tietysti laittoivat minut suihkuun ja sillä lailla tehtiin rukouspesut ja kaikki ja sitten selitettiin, mitä se uskontunnustus tarkoittaa, että ei ole muuta palvomisarvosta kuin Allah ja että Muhammed on Jumalan lähettiläs. Ja sitten vaan sormi pystyi ja toisettiin sitten perässä, mitä pyydettiin. Ja sitten tuli semmoinen kummallinen rauha ja minulle se oli niin semmoinen iso asia, että minä sitten kävin pötköttämään siihen moskeijan lattialla ja huomasin, että kun heräsin, niin siellä oli laitettu ja valmistettu ruokaa ja syötiin oikein semmoisessa lattialla syötiin siinä ja sormiin syötiin riisiä ja sen semmoista ja egyptiläinen mies vielä laittoi minun suuhun ruokaa tällä lailla. Se oli ihmeellistä ja niin upeita ihmisiä tuli minun ympärille ja antoivat minun nimenkin sinä päivänä, että sinun nimi on Ötman, jo kelpaa olla Utman ja antavat vaatteita ja kaikenlaista apua ja tulivat ihan kotiin auttamaan minua siellä siivoamassa ja ruokaa laittoivat ja kyllä minua nyt hyvänä pidetään ja tämä on kyllä niin suuri lahja Jumalalta, että nyt minulla menee tosi tämän jälkeen sitten tuli kaikenlaisia koettelemuksia, oli avioeroa ja kaikenlaista asunnottomuutta ja tämmöistä, mutta tällä hetkellä menee tosi hienosti, kiitos Jumalalle. Jumala antoi minulle kärsivällisyyttä näinä vaikeina aikoina. Mä luen paljon Korania ja rukoilin ja sain olla hienoja ystäviäni tukemana ja olen ollut nyt 4,5 vuotta raittiina, en ole juonut eikä tupakoinut. Minä olen jättänyt monen huonon asian ja kiitos siitä Jumalalle. Ja on juuri syntynyt poika 3 viikkoa sitten, 3. lapsi ja äidin linja-autoa ja pomo on tykännyt, kun on niin semmoinen. Mä oon profeeta-ohjeita sallallahu alaihi wasallam, minä oon seurannut esimerkiksi semmoistakin ohjetta, että tervehtikää niitä, joita tunnette ja sitten niitä, joita ette tunne ja levittäkää rauhaa ilosanomaa. Mä oon tätä noudattanut sillä pääkaupunkiseudun liikenteessä ja mä oon saanut paljon hyvää postia ja sitten minä oon oppinut teidittelemään. Kiitos Jumalalle. Ja olemaan vanhemmille ihan nätimmin ja auttamaan muutenkin. Ja sitten tietysti ruokavalio ja kaikki tämmöinen islamin ohjeiden noudattaminen on antanut sillä lailla terveyttä ja tehnyt minun vahvaksi. Koko matkan aikana minulla on ollut kuitenkin Jeesus-kuva mukana, että nuorena poikana kävin raamattukouluja ja sillä lailla kuvan raamatusta Jeesuksen ja seuralaistensa niitä matkoja seurattiin ja opetuksia, niin vaikeana aikana niin mä oon aina sitten Jeesuksen niin kuin muistellut, että minkälainen, että hänellä ei ollut rikkauksia ja hän on ollut näin ja näin ja näin ja sitä kautta pysynyt vaatimattomana. Ja muistan joskus vähän ennen kuin hyväksyin muslimin, niin sanoin, että minä haluan olla, kun Jeesus on minun idoli.
Silloin minä en tiedä Muhammedista mitään, enkä islamista. Mutta nyt minä ymmärrän, että Jeesus on Jumalan lähettiläs ja profeetta. Ja hän teki ihmettekoa Jumalan nimissä. Ja tahdon toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi alistumaan Jumalan tahtoon. Kiitoksia. Siellä ne oli aivan uusi ympäristö ja rauhallista oli siellä. Sitten näitä mekkomiehiä oli siellä lisääkin ja ne toivottivat minut siellä tervetulleeksi ja halasivat. Ja minä en ollut tottunut semmoisia halauksia ollenkaan ja olivat minusta kiinnostuneita. Ja sitten kysyivät sitten suoraan, että tuletko muslimiksi. Ja kun mä olisin Jumalalle rukoillut vähän aikaa sitten, että jos autat minua tästä, niin minä rupean sinun palvelijaksi, niin mulla ei ollut paljon vaihtoehtoja. Mä sanoin, että kyllä minä rupean. Ja sitten tietysti laittoivat minut suihkuun ja sillä lailla tehtiin rukouspesut ja kaikki. Ja sitten selitettiin, mitä se uskon tunnustus tarkoittaa, että ei ole muuta palvomisarvosta kuin Allah ja että Muhammed on Jumalan lähettiläs. Ja sitten vaan sormi pystyy ja toisettiin sitten perässä, mitä pyydettiin. Ja sitten tuli semmoinen kummallinen rauha ja minulle se oli niin semmoinen iso asia, että minä sitten kävin pötköttämään siihen moskeijan lattialle ja huomasin, että kun heräsin, niin siellä oli laitettu ja valmistettu ruokaa ja syötiin oikein semmoisessa lattialla syötiin siinä ja sormin syötiin riisiä ja sen semmoista ja egyptiläinen mies vielä laittoi minun suuhun ruokaa tällä lailla. Se oli ihmeellistä ja niin upeita ihmisiä tuli minun ympärille ja antoivat minun nimenkin sinä päivänä, että sinun nimi on Ötman, joka kelpaa olla Utman ja antavat vaatteita ja kaikenlaista apua ja tulivat ihan kotiin auttamaan minua siellä siivoamassa ja ruokaa laittoivat ja kyllä minua nyt hyvänä pidetään ja tämä on kyllä niin suuri lahja Jumalalta, että nyt minulla menee tosi tämän jälkeen sitten tuli kaikenlaisia koettelemuksia, oli avioeroa ja kaikenlaista asunnottomuutta ja tämmöistä, mutta tällä hetkellä menee tosi hienosti, kiitos Jumalalle. Jumala antoi minulle kärsivällisyyttä näinä vaikeina aikoina. Mä luin paljon Korania ja rukoilin ja sain olla hienoja ystäviäni tukemana ja olen ollut nyt 4,5 vuotta raittiina, en ole juonut eikä tupakoinut. Minä olen jättänyt monen huonon asian ja kiitos siitä Jumalalle. Ja on juuri syntynyt poika 3 viikkoa sitten, 3. lapsi ja äidin linja-autoa ja pomo on tykännyt, kun on niin semmoinen. Mä oon profeeta-ohjeita sallallahu alaihi wasallam, minä oon seurannut esimerkiksi semmoistakin ohjetta, että tervehtikää niitä, joita tunnette ja sitten niitä, joita ette tunne ja levittäkää rauhaa ilosanomaa. Mä oon tätä noudattanut siellä pääkaupunkiseudun liikenteessä ja mä oon saanut paljon hyvää postia ja sitten minä oon oppinut teidittelemään. Kiitos Jumalalle. Ja olemaan vanhemmilleni ihan nätimmin ja auttamaan muutenkin. Ja sitten tietysti ruokavalio ja kaikki tämmöinen islamin ohjeiden noudattaminen on antanut sillä lailla
terveyttä ja tehnyt minut vahvaksi. Koko matkan aikana mulla on ollut kuitenkin Jeesus-kuva mukana, että nuorena poikana kävin raamattukouluja ja sillä lailla kuvan Raamatusta Jeesuksen ja seuralaistensa niitä matkoja seurattiin ja opetuksia, niin vaikeana aikana niin mä oon aina sitten Jeesuksen niin kuin muistellut, että että hänellä ei ollut rikkauksia ja hän on ollut näin ja näin ja näin ja sitä kautta pysynyt vaatimattomana. Ja muistan joskus vähän ennen kuin hyväksyin muslimin, niin sanoin, että minä haluan olla, kun Jeesus on minun idoli. Silloin minä en tiedä Muhammedista mitään, enkä islamista. Mutta nyt minä ymmärrän, että Jeesus on Jumalan lähettiläs ja profeetta ja hän teki ihmettekoja Jumalan nimissä. Ja tahdon toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi alistumaan Jumalan tahtoon. Kiitoksia.